pari viikkoa harjoitustaukoa ja huomenna TV-peli Hurrikaania vastaan. Hurrikaani kokoonpanossa paljon maajoukkueen miehiä, muutamia oivasia ja Mäntylä ja muuta. Mitä ajatuksia heidän pelaajista? No ei, aivan samaa. Meilläkin on kalotti maajoukkueen miehiä vaikka kuinka monta. Ketäs kalotti maajoukkueen miehiä meillä on? No aivan, muita kuin hän itse. Aivan pohjoiskalotti maajoukkueen miehiä Markku Huuskonen ja sitten on tämmöisiä porohoitoalueen alapuolisia miehiä muutama tuolta Pudasjärven suunnasta. Ja niillä lähdetään voittamaan peliä. Näillä lähdetään voittamaan ja Etta TV toivottaa Tapani Kuokselle erittäin mukavia 60-vuotissyntymäpäiviä.